Så har starten skett i flickor 9 år utöver 9 vuotta. Lähtö tapahtui täysillä lähetään. Full fart från början. Jaksaa hyvin menee, jaksaa vaan, jaksa painaa. No se oli mun mielestä mulle tosi hyvä, koska mä oon niinku suunnistaja ja sitten se on sellainen, että se ei ollut ihan tasasta, että siinä oli mäkiä ja kumpuja niin paljon, niin se oli tosi hyvä. Se oli semmonen mukava mutkitteleva omanlainen rata oli. Mattila ja kovaa kaistelua aina viimeiselle metreille asti. Kolmanneksi in på tredje plats Iris Helander. Sitten 13.50.